Kiitoksia suihkusta. Mulla on hirveästi olisi Hei, jatka. Okei. Sä sanoit, ettei voi keskeyttää. Sulla on kaunis peppu. Mulla on kaunis peppu. Onko sulla pokkaa? Hei, mä en sun koskaan käynyt suihkussa. Eikö mä tiedä sun lapsesta yhtään mitään. Mutta mä en tiedä, että sun lapsi on yhtä ikävä tukka kuin sullakin. Mut sulla ei riitä tukka tähän asti koskaan. Tiedätkö miten jätkä? Sun ei kannata aukoa päätä. Mulla sä et tiedä räpistä yhtään mitään. Sä luulet olevas kova. Mutta mieti täällä mahalla. Sulle ei soi V.A. Nova. Okei, sä et opettanut räppää. Ja mä ymmärrän mitä sä puhut. Okei, mutta kaikkea muuta sä et ymmärrä mitä mä ajattelen. Hei, jätkä mulle isäntä. Jätkällä on mun lippis. Se lukee isäntä. Jätkä ei tajua mistä paska vertaa. Jätkä luulee, että se on isäntä. Se on kova jätkä. Mutta mieti nyt sitä. Jätkä jos sais polttaa tupakkaa. Okei.